Täällä on harrastettu nyt jonkunnäköistä viskin juontia. Täällä on Grantsia. Sitten täällä on Lidlin viskiä. Sitten täällä on tuollaista viskiä. Tämmöstä. Tämä on sangen herkullinen. Tää on myös oikein oivallinen. Sitten täällä on myös sikaroikääpä. Tästä tulee nyt sikaritestivideo, uskot siihen? Sikari ei pala. No hauskaa iltaa. Guantanameran konpay-sikari on nyt testissä. Tämmönen pieni jööti. Halppa kuupalainen. Kokeillaan sitä. Tällainen sikari on hyvä kännipäissä. Ei tuu varmaan oikein muuten oikein polttaa. Edes syttynyt. Veto tässä on ainakin niin löysä kuin... Löysä? Löysä. Ihan niin löysä kuin voi... Varmaan nyt tuli kaikille mieleen, että nyt sanoo sitä, mitä tästä ajattelin, mutta... Hyvin ilmapa. Vähän niin kuin patonkia heiluttelis messuhallissa. Senpä tähden tästä nyt ei ihan hirveästi saa irti, mutta ehkä se tästä paranee. Mutta siis... Guantanamerahan on yksi uusimpia kuubalaisia merkkejä, 2002 esitelty. Mut kyllä se siitä. Kyllä tässä ihan tosissaan imee täältä mitään, saataan niin löyssä. Mut katsotaan tossa vähän myöhemmin, nyt pitää käydä saunassa vähän tässä näin pesemässä. Ja sitten, niin, ja sitten jatketaan sen jälkeen, kun on vähän polteltu. Moi! Kyllähän tää nyt on ihan hyvä sikari, vaikka on tällainen halpis sikari. Tälleen kun on pienes hönös, niin ei ehkä makuaisti ole parhaimmillaan, niin silloin tää maistuu kyllä oivalliselta. Ja mielikuvitusta voi käyttää entistä enemmän, niin Kyllähän tälle nyt voi antaa helposti, niin 7/10 on tää niin hyvä sikari. Hyvä. Olipas tuima. Tuima napsu. Niin. Vähän semmonen löysä edelleen tää on. Niin löysä just kun kävi mielessä aikaisemmin. Kyllä et polttele. 7 pistettä se saa 10. Sit täytyy mainita myös se, että tää maistuu ihan hyvältä. Nyt ei pysty kyllä arvioimaan sit makuu sen tarkemmin, kun lähinnä toi viski maistuu tossa suussa. Mut 7/10. Moi.